Moi. Joo, nyt vähän... Olisi tarkoitus vähän leikkaa ruohoa tässä näin. On tää Windowsi taas... vähän päässyt rehevöitymään. Vai onko tää lumen luontia vai ruohon leikkuuta, en tiedä. Päättäkää itse. Ja aina välillä vähän siistiä tätä Windowsia, kun tulee kaikkea paskaa kertyy tänne työpöydälle. Puhumattakaan jostain Windows 7:sta, niin... Ei. Täällä on vissiin jotenkin vähän tällaista loskaa. Helmikuu. Täällä on koko talve tällainen. Vaikka 20 astetta pakkastakin oli, niin silti se ei pure ton jään, ei jään, kun lumen läpi. Tää ruohon läpi ei pure se. Se pakkanen ei läpäise tuota lunta. Lumi on... Ei puhuta nyt, se on liian vaikeeta. Tehdään lumitöitä. Vähän painavaa tämmönen. Mennään, mä mietin sitä sanaa. Eka joku 15 minuuttia. Märkä lumi. Siellä se tuli, joo. Elikkä... Märkä lumi on painavaa. Tämä oli painavaa asiaa. Kuuluuko se muuten sinne? Nostakaa käsi ylös, jos ei kuulu, niin mä puhun kovempaa. Ai niin! Mites toi pipo? Haittaako se? En tiedä, tää on taas tällainen juostekustu. Noin. Näkyyks nyt pää? Paremmin. Meneekö se sinne? Suostuks se menee? Tää on aina vaikee, että hanska käteen laittaa. Noin. Homma suoritettu. Voidaan jatkaa. Pasi Viherahon videosta opin semmosen kikan, että jos et halua kuulla mitä... Jos et halua videon katsojan kuulevan mitä puhut, niin puhu selkäkameraan päin. On ilmoja pidellyt. Kyllä. On se repaistikin niin ihmeellinen. Kukkeliko se siellä? Mitä? Jotain, en tiedä sanaa, enkä tiedä mitä mä sanoin, mutta... Ai hei, sori, kuuluuko se sinne, kun mä... Ai niin, se ei varmaan kuulunut sinne. Oho! Vähän kastuu. Kengät vähän kastuu, eikä se mitään. Kato, oho, se menikin takas. Oi,
reikitään tonne päälle. Vittu, jos aletaan. Joo. Ostakaa Windows 7, niin pääsette helpommin.